Ollaanko kavereita? Joo. Nyt ne ei ainakaan lähde parveilemaan. Sitten kun tää tästä oikein rupeaa sujumaan, niin me voitais ruveta pitämään semmoista hunajakahvilaa. Eikö ihan totta? Sä vedät semmosia mehiläissafareita ja meikäläinen hoitaa kaffepuolen ja semmoista elämysbisnestä. Sitten myydään niille mukaan muutama hunajapurkki ja... Mikä toi on? Tuohon leikkuri. No vastahan te ostitte uuden. Niin, kun tää on niin iso tää piha, niin ei sitä jaksa semmoisella tavallisella. Ai koskaan jaksa, niin sitten on pakko hankkia taas joku uusi romu pyörimään. Ja pakko kitata noita desinfissyjä. Eikö teillä ole se joku kuppulakone? Jotenkin musta alkaa tuntua siltä, että pitäisiköhän meidän mennä yhdessä tuohon koppiin. Saatais kimppakivaa kuulijoille. Noin! Oikin! Hyvä! Voi kuule, minun tyttäreni, hän ajaa minut aivan hulluuden partaalle juhlimisella. Kultaseni, sinun täytyy mennä kyllä tuonne minun lääkärilleni. Hän määrää sinulle sellaiset lääkkeet, että unohdat kaiken ja nukut monta päivää. Raakel, takas tapetaan rikkaat miehemme ja paetaan. Paetaan! Alpe! Olen. Anne-Meri Polviander. Terve. Me juteltiin puhelimessa. Joo. Me voitais aloittaa ottamalla pari kuvaa. Anteeksi, kuka sä oot? Kuka sä oot? Anne-Meri Polviander. Aha. Kotikuntalainen lehdestä. Numero on 040. Eli 02. Eli mistä tää teidän Laittaa tää numero. yhdistyksen nimi siis tulee? Se on muuten minun idea. Okei. Okay. Minä keksin sen. You live only once. YOLO. Ei, kun eikö se silloin olisi, että YLOO? Niin. Ei, mitä mä sanoin? Siis Sä sanoit väärin taas. Joo. you only live your once. life is only once. Your life only once. Eli onko siis... So you live only once. You live. Ei. You live. Sinä elät vain. Sanokaa nyt You live. Your life was only once. Sä sanonut sen. You only live. You live only Eli kumman laitan nyt? Laita mitä laita. Se oikein. Ota kiinni nyt. Mitä me ollaan tekemässä? Tonne noin. Älä niin nopeasti. Miten sä voit pelätä joka ikistä meiläistä? Sä oot ite ihan hysperinen. Se on kaikki niin vitun vaikeeta koko ajan. Oliko sillä murretulla tilillä käytössä kaksivaiheinen tunnistautuminen? Ei. Muistaako Lehtola itse, että se olisi asentanut mitään outoja ohjelmia? Se sanoo, että ei. On kuulemma aina tosi varovainen. Mutta eihän sitä tiedä. Tämähän ei siis selviä sit kuin yhdellä tavalla. Nyt ei oikein. Se ei ollut pyyntö. Poliisiasia. Älä huoli. Eloppaan olla hellä.